No niin, Colin Freddy, sä oot... Ui, mitä tapahtuu? Mä ei juokse ilmassa, vaan mä pystyn katsomaan sitä kattoa. Rämpässäkki! Nyt! Tää on liian vaikee. Siis yhtäkään vaan leijuu ilmassa toi Colin Freddy, mitä? Tää on kohden vaikea vielä, mutta ehkä jos pitänyt sanoa liian aikaisin... Terve ja heipä hei, se on Sakkeplistellä taas ja tervetuloa tänne Friday Night Funkingin pariin jälleen kerran. Tosiaan viime kerrasta jonkin verran aikaa, itse asiassa muuten lakaa tässä mainemenussa, tai lakaa tosi paljon tässä mainemenussa, en tiedä miksi. Lakaaks enää? Okei, okay, enää. Mä en tiedä mistä mainemenu lakaas noin paljon. Mutta joo, tervetuloa tänne Friday Night Funkingin pariin jälleen kerran. Tosiaan viime kerrasta on jonkin verran aikaa, johtuu siitä, että teitä niinku yksin jättäisi kiinnostunut mun Friday Night Funkin videot enää yhtään. Joten mä nyt en tehnyt Friday Night Funkin videota niin paljon, mutta mä haluan tehdä näitä videota silti, koska mä tykkään tämän pelin pelaamisesta. Mutta joo, tässä Friday Night Funkin videossa me pelataan modia nimeltä Friday Night Funkin vastaan FNAF 1 eli Five Nights at Freddy's 1 modi. Eli tosiaan tää on vähän samantyyppinen kuin se Security Breach modi, jota mä pelasin joskus puoli vuotta sitten tai 4 kuukautta sitten, mä muista kauan sitä aikaa. Mutta joo, tässä on aika siistejä animaatioita ja tämmöstä ja kaikkea hienoa. Tässä modissa pitäisi olla kutskeneet alun perin, mutta tässä on versiossa, mikä mulla ei ole kutskeneja ollenkaan. Se on aika iso menetys joo, mutta koska ei puhelimelle tehdä enää Friday Night Funkin modeja ja kaikki menee päin hemmet ja tarvin koneen. Mun pitää ostaa kone ensi vuonna tai jotain. Mutta joo, mä tässä on pelannut jonkin verran jotain näitä biisejä ja mä oon testannut näitä. Mut siitäkin on varmaan 2 kuukautta, koska mun ei tehdä tätä video paljon aikaisemmin. Tai mun ei tehdä tätä video ennen sitä aikaisempaa FNAF-videota. Mutta joo, mä oon jonkin verran pelannut näitä. Mutta tosiaan joo, mä ajattelin, että jos pelattais tässä, kun tää on FNAF-teemainen modi, ja tässä on tää animatronikkeja, jos pelattais 2 biisiä, aina kaikilta animatronikeilta. Täällä on niinku 2 Freddy-biisiä, 2 Bonnie-biisiä, 1 biisiä välissä, ettei tuu liian pitkää videota tästä. Nyt jos tulee tosi pitkä video, kun mä puhun näin paljon, joten... Ehkä mä teen jotain, mä pelaan jotain tässä nyt, en mä oikein itekään tiedä vielä. Mutta joo, ensimmäisenä biisinä meillä on täällä The Fazbear, eli niinku Freddy Fazbear, kyllä te varmaan tajusitte. Oli mä tääntä. Mä otan vielä lisää ääntä, mä en kuule yhtä mitään. Okei. Okay. Siis mä tykkään tästä monista ihan sikana, kun tässä on tää hienoa animaatio. Tai toi Freddy, ei toi niinku... Siis toi näyttää toi hyvältä toi Freddy, mikä tossa on. Freddy on aika komeen näköinen. Ui! Ei tuplia, mä vihaan tuplia. Ei! Mä otan lisää ääntä. Noni. Pelinet saattaa olla liian kovalla, mutta jos on, niin... Sit ne on... Ui! Mitä? En mä vois painaa noita! Leikit tähän niinku... Mä häviän ensimmäisessä biisissä. Siis kun ei puhelimella voi panna tuplia vierekkäin, se on mahdotonta, mutta tässä on niinku tällä. Ei mulla riitä sormet tähän. Noni. Okei, nyt tulee intensiivinen droppi. Oi oi! Mitä se tekee? Okei. Freddy Fazbear. Wow, toi oli siisti, toi Freddy sanoi. Freddy Fazbear, toi robotti äänellä. Okei, okei Freddy. Mä ehkä vähän ruostin se, kun mä oon pullut Friday Night Funkinia viime aikana kauhean paljon, mutta... Kattokaa, oi oi, saman tien kun sä oot vaan ruostessa, ei yhtäkään missiä tosta äsken. Mä otan ehkä vähän hiljemmalla. Noni. Siis mä voin painaa noin tuplat vaan, että mä painan niinku... Siis liikutan mun sormen tollain kahden napin väliltä. Se on muuten mennä aika mahdotonta. Kuten tossa, toi oli ihan mahdotonta. Ei! Ei! Jätä mut rauhaa! Noni. Mä en tiedä, mitä millä kielellä tämä modi on. Mä löysin joku modin tästä. Tän Tää oli ihan eeppistä. Niin mä löysin tän Friday Night Funkin modin, jolla ihme kielellä. Mä en tiedä, mistä sukee perfeito. Perfeito! Noni. Boom. Wow. Aika eeppinen loppu. Okei, tää on ihan sikasiistiä. Niin kuin ne voisivat tämän biisin alussa. Niin mä tykkään tuota animaatiosta, mitä tuohon on tehty. Tää Freddy on niin siistin näköinen tossa. Inside the shell, broken inside. Mennään tähän, broken inside. Jos mä pelaan 2 biisiä yhdeltä animaatiosta. 2 minuuttia 30 sekuntia, tää on pitkä biisi. Okei, se on näkään Colin Freddy nytte. Eihän Freddy ja Colin Freddy ole sama hahmo. Eihän. Hetki, onks mä FNAFin loressa jotenkin ihan hukassa vai? Mut kuka se on Golden Freddy? Wait, what? Mä en tiedä FNAFin loresta yhtään mitään. Mut joo, tää on tosiaan modi tehty. Tää modi on tehnyt sama tekijä, jota teki sen Security Breach modin, että... Kuolitu kontenttia tulossa. Tai siis en mä tee kuolitu kontentista, mutta ainakin kuolitu modi on kyseessä. Okei, tää on paljon nopeampi, mitä? Mä kyllä hyppäsin yhden biisin tästä välistä, siinä olisi ollut 1 Freddy-biisi vielä välissä. Mut tässä oli muuten liian pitkä video.
Toi ei sovi tolle, kun ei... Okei? Joo. Kun ei toi sovi tolle, kun Olefredi on aina ollut paikalla. Olefredi ei liiku. Tai jos se liikkuu, niin se on erittäin pientä liikettä, mutta tossa se niinku liikkuu tuolla. Okei, nyt tää on aika vaikee, mitä? En mä pysty rämpään noin nopeasti, mitä? Kolme missä nyt, mä rämpään nopeammin tällä uudestaan. Noni. Sitä on monissa ihan sikana tuplia, mä en ymmärrä miksi. Tuplanuotteja tai näitä nuolia. Oh, rämpää! Ton ääni kostaa ihan hirveeltä toi Goldefri. Pam, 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 din, din, dun, dun, din, dun, dun, dun. Tässä on monissa ihan sikana tuplanuotteja. Mä en tiedä, missä se on nuotti. Tuplanuolia. Okei. Toi ääni ei sovi Goldefrille. Vittu, mä pystyn rämpään noin nopeasti. Kato, mä rämpäsin tarpeeksi nopeasti. Ystätä missä, herranjumala. Noni, Goldefri, sä oot... Ui, mitä tapahtuu? Leijuuko se ilmassa vai? Mä pystyn kattoo. Rämpäsakki! Nyt! Tää on liian vaikee. Siis se yhtäkään vaan leijuu ilmassa toi Goldenfredi. Mitä? Toi on pimeä muoli. Mitä? Okei. Noniin. Siis vitsi mä rakastan Friday Night Fangingia. Tää on ihan mahtava pelisarja. Tai nää mudit on niin mahtavia tässä. Noni, nyt menee eeppiseksi. Hyvä. Ei! Mä en halua saada 20 missiä. Mä en tiedä onks mulla jo niin paljon missiä, mutta mä en halua saada sitä määrää. Oh, tässä on 20 missiä. Nyt ei yhtäkään missiä enää nyt. Ok. Tuleekin koominen toi loppu. Toi vaan. Siis mitä se? Siis alkoi levitoida toi Goldenfredi tai toi... En mä tiedä, onks Goldenfredi ja Freddy sama hahmo. Mulla on minä mitään hajoa, koska miksi tässä on niinku kaksi Freddy-biisiä, mutta kolmas Freddy-biisi on kolme Freddy. En tiedä. Nyt se alkoi kirjallisesti lentää ilmassa, kun se oli niin vihane. Ok. Tää on aika outo modi. Viekö näkis ne kutskeet tässä modissa? Mutta joo, sitten meillä on kolme Bonnie-biisiä, sitten me aloitetaan kaksi. Shut the door, terrorizing ja first to go. Okei. Jos mä teen silloin näissä... Kaikissa animatronic-biisissä mä pelaan ensimmäisen, jätän yhden välistä ja sitten menen aina toiseen. Esim. Chikassa ensimmäinen, jätän yhden välistä ja sitten menen toiseen, tai kolmanteen. Ehkä mä teen sillä lailla. Mutta joo, first to go, näköjään mä oon pelannut tätä biisiä joskus. Ei mitään muistikoa mikä biisi. Vitsi toi bodykin näyttää niin siistiltä, kattokaa kuinka kliinistä se on tehty tähän modiin. Ja muutenkin tää boyfriendi on 3D-model. 3D-malli. Ja niin toi tyttöiselläkin tossa. Okei. Okay. Mä otan, no miltä Bonnie kuulostaa? Oho! Tiiis mennä ääniä lisää, mutta on muutenkin varmaan liian kovalla. Bonnie soittaa tuota kitaraa. Vähän tuo siistiä, Bonnie soittaa kitaraa ja sitten laulais. Joo. Ei tuplia lisää. Mä en tiedä mistä modi on joku tuplamodi yhtäkkiä. Tässä tulee koko ajan tuplanuolia. Okei, mitä tää tapahtuu? Perfeito. Siis, toi Bonniehan vetää ihan liekeissä täällä. Joo. Noni. Bum bum. Onks mulla niinku nolla missiä? On. Noni. Mikä toi? Miks mä kuulen joku oviäänen tän? Siis vähän toi on siistiä. Mä oon toi Bonnie laulaa jossakin mikkiin tai jotain, mutta Bonnie mä osoittaa kitaraa täällä. Tai kitaraa vastaa boyfriendin laulamassa, eli kuuluva piipopo. Noni. Mitäkin mä tiedän tän biisin, vaikka mä en muista yhtä tän biisiä. En mä tiedä. Näinkin mä oon vaan pelannut liikaa. Mä oon pelannut liikaa Friday Funkin modeja. Perfeito! Mikä tossa äsken luki, kun mä painan jotenkin huonosti? Tää on eeppistä! Tää kuulostaa oikeesti yllättävän hyvältä, mitä hemmettiä? Wow! Mun oli pakko olla hiljaa tossa lopussa. Se kuulosti ihan sika hyvältä toi soitto tuolla Bonnilla. Se vaan vetää tyn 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 tollain sillä. Siis Bonnie. Jumalista, mä otan sun biisejä innolla. Eli me skipataan Terrorizing ja mennään sitten Shut the Door, että päästään pelaamaan enemmän biisejä tässä modissa. Tehdään silloin Shut the Door. Okei. Okay. Mikä juttu? Me ollaan täällä toimistossa. Wait, ton Bonnin kitara näyttää erilaiselta. Mitä?
okei, okay, tää ei oo enää lapsiystävällinen. Ok, toi kuolemaruutu ei oo enää lapsiystävällistä. Enää. Mä oon kuitenkin family friendly kanava. Siis mihin mä kuolin? Sä tuli joku... Mä taisin missä tän nuole. Mitä? Sitä on door-nappeja. Mitä mun pitää painaa? Häh? Siis mun pitää sulkea toi ovi. Ah, se moni yrittää lyödä mua. Eli noin se tappaa ykkösellä. Okei, mua pelottaa. Mä olin siis kommentoimassa, että toi Bonin kitara näyttää vähän oudolta. Apua, tää on ihan sika pelottavaa. Jos mä missään yhdenkin tommoten door-napin, niin mä kuolen, jos toi Boni vetää mua turpaa. Siis toi Boni vahtuu sen kitaraa yhtäkkiä ihan... Okei, okay. Aika outo. Apua, no on pelottavia. Apua. Mua ei edes kiinnosta enää painaa niitä nuolia, koska mä... Mä haluan vaan osua noihin door-nappeihin, koska Instakilla olis mä en osu niihin. Noni, sulje sovi. Apua, tää on ihan sika pelottava biisi. Miten mä voin nauttia tätä biisistä yhtään, kun muuta sulkee toi ovi tolleen. Jos mä missään tuon kerrankin, mä kuolen siihen. Noni, Boni. Sulla on uusi kitara, mä en tiedä mistä sen sait, mutta jos tässä on varmaan kutske, että mä varmaan ehkä saisin selville, mitkä saat uuden kitara. Ui! Toi oli lähet, mä olisin niin sanottu. Noni. Boom, boom. Nyt menee hyvin. Tää on viisasta helppoa. Sano helppoa, samaa tien mennään kustettuna. Apua, ovinappi. Tää on kiva, että mun pitää soittaa, tai mun pitää painaa näitä door-nappeja, vaikka ei ois mun vuoro soittaa. Mä en tykkää siitä, koska mä haluaisin niinku... Ei, mä missasin se! Mitä tää on näin vaikee? Mulla oli joku päälle minuutti jäljellä tuo... Okei, suunnitelmien muutos. Pieni suunnitelmien muutos. Ehkä skipataan vaan tää biisi. Ehkä mä menen terrorizingiin. Siis en mä tajunnut tossa joku sakeli ovimekaniikka. Tai mikä, onko se mekaniikka? On se mekaniikka se sana, mitä mä hoin. Okei, okay. Boni. Joo, oli siellä Bonilla erilainen. Mä mietinkin, siellä Bonilla näytti olevan erilainen kitara tuossa äskeisessä biisissä. Mä en tiedä, miksen Bonin kitara näytti erilaiselta, mutta... All right. Se oli vaihtanut kitara. Okei. Okay. Niin tosiaan, sori, että mä en päässyt äskeisessä biisiä läpitte. Tai siis olisin mä varmaan päässyt seuraavaan yrittämään sen läpitte, mutta... Mä olin niinku hävin tässäkin puolessa välissä. Ja toi ovimekaniikka, mä en tykkää sitä yhtään. Mulla painaa jokaista ovinappia. Oho! Oho, Bonihan soittaa! Musta samalta, kun mä soitan kitaraa, eli ei yhtään miltä. Wow. Perfeito! Noniin. Herran jumala toi Boni soittaa. Miten sinne animatonik sormet riittää tuon matteeseen? Onks mä nolla missiä? Mulla menee hyvin. Mä en ota yhtäkään missä kopiisista. Ui. Ui. Joo, mulla on nolla missiä. Perfeito! Ui. Noniin. Minuutti jäljellä biisiä tehdä. Vähän päällä minuutti. Oi, mä... Noniin, mä missasin ton. Mä en tekin valmistautunut tohon yhtään. Ei näitä tuplia, mä vihaan tuplia! Niin. Oi oi, okei nyt menee liian vaikeeksi. Mä tykkään, kun täällä on yleisöä tuolla taustalla. Se on Foxy kattomassa jotenkin oudosti. Pippu! Mitä tapahtuu? Wow! Aika eeppistä. En mä eeppistä tehdä, mutta aika hauskaa. Wow! Ei, mä vihaan rämpäämistä! Mitä täältä sähköt pois? Mitä? Boni sabotoi sähköt, ei tää oo mikään Among Us. Ei ole puhelin! Apua! Siis toi Boni sabotoi sähköt vaan... Mitä? Boni rauhoitu! Mitä se vas... Tää aika uuden Boni, mitä mä oon pelannu! Tää mut rauhaa. Se oli varmaan siinä, kun musiikista... Taustamusiikki kuulostaa siltä, että... Se oli siinä. Hyvin selitytä tosi jälleen kerran. Ai ai, siis toi Boni vaan soittaa tollain. Ja jos mä en edelleenkin tässä modissa kutskeneen, koska mä en löytä semmoista versiota, missä on kutskenet ja tälleen. Mutta tässä on kutskene, eli pitäis olla. Niin mä luulen, että toi Boni jotenkin suuttuu ja sitten menee lyömään mua turpaa ja mä laitan sen oveen kiinni tässä Shut the Door -biisissä. Okei, toi Shut the Door -biisi, se oli liikaa mulle. Tai ei jättämättä liikaa, mutta mä vihaan tommosia mekaniikkaa, missä on one-shottavia nuolia. Mutta joo. Tosiaan seuraavana biisinä täällä on, tai seuraavana aiheena täällä on Chica. Ja täällä on seuraavana biisinä Midnight Snack. Eli tää Chica menee syömään keittiöön jotain. Joo. Ja toi Chican animaatio kyllä näyttää vähän huonolta. Miten muuten Chica laulaa? Oh, mä laulan täällä keittiössä, joo, FNAFin keittiö. Chica on tullut vähän syömään keskiyöllä pizzaa. Mitä? Miks toi Chica kuulostaa tolta? Okei, tää on vähän hiljaisen, mutta se ehkä ääniä vähän kovemmin. En mä kyllä nyt laita. Miks toi Chica kuulostaa siltä, kun se olisi lähtenyt ääni, et se... What?
Siis... Aika tommonen sileä ääni, mutta just... Tuon tsikon ääni kuulostaa siltä, kun sä oot ollut jollain... jossain konsertissa. Ja siellä jorannut ja huutanut, wow! Olisit pitänyt kaverin kanssa pelillä nyt koko yön läpi. Se kuulostaa siltä, kun sun ääni olisi sen jälkeen tommonen. Tuo minä, kun mä teen livestreamia, livestreamin jälkeen mun ääni kuulostaa tolta, mitä tsikon ääni kuulostaa. Okei. Mä en kyllä tähän tykkää tästä tsikan äänestä, tai sit tota hänen tuskin kuule. Boom! No niin, perfeitto on lisää. Mikä toi teksti tohon tulee, kun mä painan huonommin? Boom! Se on boom, mitä siihen tulee. Wow! Wow, tää on sika siistiä! Hyvä rytmi tossa. Okei, toi oli kiva toi loppu tossa. Tää biisikin varmaan loppu ihan justiinsa. Okei, wait, eikö mä tullut tsikalla opua? Kaksi missiä. Viimeinen, tai siis toi yksi missi tuli tuossa lopussa. Mutta joo, siis oliko tää tsikalla joku paistinpano kädessä just äsken? On ihan varma. Tää on kiva tää musiikki, mitä tää minun musiikki tässä pelissä. Noniin, okei, sitten me skipataan rummaker ja mennään One More Bite. Mennään tähän biisiin. Mä toivon, tässä ei ole mitään sellaista erikoismekaniikkaa, mikä tossa Bodin kolmannessa biisissä oli. Okei. Mitä tää tapahtuu? Wow, mitä? Hää? Hetki, mä oon tällä puolella. Mitä täällä tapahtuu? Okei, mä oon tällä puolella. Tsika on tossa. Siis okei, mun hahmo on nytten vasemmalla puolella, mutta mun näppäimistä on silti oikealla puolella. Tai siis mun... Joo, mä en mainittain hetkellä yhtään mitään. Okei, tää on vähän outoa, koska mun hahmo on... Okei. En mä saa selittää. Tai siis kyllä mä varmaan osaan selittää, mutta... Mä en vaan jaksa yrittää. Noni. Wow. Wow. Tää biisi on tosi pitkä. Herran jumala. Tästä videosta tulee varmaan aika pitkä, mutta... Ei mua haittaa, mä tykkään tämän pelin pelaamista. Mä tehdään enemmän videota tästä, mutta kun teitä ei vaan kiinnostaa FNF-videot enää. Okei. 2 minuuttia 40 sekuntia, herran jumala. Wow, tuolla toi jumpscare niin kuuluu tuolla. Mä voisin tehdä ääntä lisää, tää mennään sen verran tiukka biitti tässä biisissä. Oh my god! Noni, nyt tulee ääntä lisää. Mitä? Heti kun mä otan ääntä lisää, toi tsikalka kuulostaa joltain kynnityltä kanalta. Mikä toi nauru oli? Tuo tsika pisti... What? Siis mulla on kysymyksiä niin paljon mun päässä, mikä toi... Siis toi tsika huutaa tämän jumpscare ääniä. Okei, tää ei olekaan huono biisi, mä luulen, että tää on huono biisi, mutta... Tiukka biitti nyt taustalla. Noni. Let's go! Ui. Nyt se mulla menee huonosti. Ei toi... Mennä pohjaututa, mitä? Mä oikeesti häviän tyyliin kohta, en mä tiedä, mun mittareikkailla meni yhtään alaspäin. Tää on liian vaikee. Taas tulee toi jumpscare tuolla taustalla. Mulla on 40 missä, herranjumala. Ok. Toi jumpscare näitä vähän out tossa. Wow, tää on... Nyt mä keskityn, nyt on noin full focus mode. Noni. Sika, eikö sä parempaan pysty? Ja biisi on vasta puolessa välissä, mutta eikö sä silti parempaan pysty? Tuo tsikan ääni vaihtelee niin paljon, se on ihan sika outo ääni. Wow. Noni. Boom. Okei, sitten sen oli aikaisin. Oi mikä? Ah! Noni, mä en sano sitä yhtäkään missään. Noni, keskity keskity. Noni, tsika. Tuo tsikan animaatio on vähän rikki tässä. Nyt se voi johtua tässä mun versiosta, mikä mulla on. Ja nyt on liikaa. Ei oo. Mä oon sakkepelissä. Mikään ei voi olla mulle liikaa. Joo, ehkä on. Tää alkaa olla vähän liikaa. Joo. Jumalista, rauhoitu. Ei. Mä oon ikinä pelannut mitään näin vaikeeta, mutta se India Cross se taas muodin, se oli aika vaikea. Noni. Se oli hyvä toi ääni. Tyn, toi on kiva ääni. Bum, noni. Tyn. Okei, okay, tsika sai raivokohtauksen. Tsika huutaa vaan tollain mulle. Mä sain 66 missiä, siis unohtakaa toi. En mä sano 66 missiä. Huhhuh, siis mun sormi alkoi sattua, kun oi vitsi, mulla naksaa tää käsi ihan josta. Toi oli vaikea biisi. One More Bite, toi oli tosi vaikea biisi.
Mutta joo, tää video on kyllä sen verran pitkä jo nyt, että pelataan ehkä vielä yksi biisi, vai yksi Foxin, mistä täällä on muuten ihan sikana biisejä. Jos olette part kakkosen, niin mä voin kyllä pelata part kakkosen. Mikä beatbox? Mulla kyllä mennä... Mikä on beatbox? Mitä? Mitä? What? Mitä täällä tapahtuu? Mä luulen, tää on joku oikee biisi. Mitä täällä tapahtuu? Miksi ihmeessä täällä modissa on tommonen? Okei. Okay. Täällä olis Foxin biisen jäljellä. Jos olette part kakkosen tästä modista, ja sanotte, että mä teen videon sitä FNAF 2 modista, tästä on myös FNAF 2 versio tästä modista, niin ne voitte kyllä ehdottaa kommenteissa, että, tai sanoa kommenteissa, jos olette. Mä voisin mennä tähän Backrooms. Mikä tää on? Backrooms. Mennään Backroomsei, koska se on hyvä idea. Okei, okay, mitä täällä tapahtuu? 2 minuuttia 25 kestää tää. Okei, okay, me mentiin just Backroomseihin. Ja täällä on ihan pirun tiukka biitti. Kuka täällä on DJ-nä? Siis mä oon tietää, kuka DJ jo. Noni, mulla on Purppura Freddy vastaan. Eikö toi Purppura Freddy on vaan William After, joka on pukeutunut Freddy puku? Mun käsittääkseni. Vai onks Purppura Freddy oikeesti joku oikein hahmo? Okei. Okay. Mä otan ääntä lisää. Ei mä laita ääntä lisää, liian kovalle menee muuten. Noni. Hito, mulla on limaa just nyt kurkussa. Ai, toi sattuu mun kurkku. Noni, muita keskittyä. Noni. Wuu! Ja tää on kohden vaikea vielä. Mutta ehkä jos pitänyt sanoa liian aikaisin. Saman tien, kun tää ei ole vielä liian vaikea, niin saman tien tulee nuolia ihan liikaa. Noni. Tulee niinku instant karma. Ei ole liian vaikea vielä tää biisi. Saman tien tulee kuin miljoona nuolta, että mä en sanonut painettua varmaan puolikaan. Okei, tää on aika eeppinen. Wow. Dun dun. Okei, Purple kaiva, kuka sinä ootko? Mutta ihan toi Purple tai toi Shadow Freddy on oikeesti liian hohmo mun käsittääkseni. Noni. Aika helppo kyllä tällä hetkellä, mutta mä tiedän, että toi tulee kostautua, kohta tulee mennä vaikeeta. Noni, viimeinen minuutti käy liikkeelle nyt, minuutti jäljellä. Wow, mitä noi on? Täällä on varjonuoli. Okei, mä en pano niitä. Eiku hetkinen, saanko missä ei sitä, mä en pano? Okei, mä painan näitä varjonuoleja, mulla on mitään ihan tänään. Ne ei ainakaan tapaa mua, et en mä tiedä mitä noita. Ei ne jota tekemään demokeita. Hui. Wow! Nyt on vähän liikaa nuolia. Mun lähtee äänikin. Mitä tämä tapahtuu? Herranjumala. Siis saanko mä missä ei siitä painoa tätä purppureita? Tommosia niinku varjonuolia vai mitä ne tekee noin varjonuolet? Mulla ei mitään hajua. Okei. Okay. Kohta tulee se rämpäys kohta eikä tuukki. Ainakin aikaisemmin tuli jossain tässä kohtaa se rämppäys kohta. Joo, nyt tuli se! Okei, mä en sano painettua kaikki, mutta aika hyvin meni kuitenkin. Oliko se siinä? Nice! Vielä 10 sekuntia biisiä jäljellä, että mä täytyy pitäisi päättää näin nopeasti, mutta... 203 missiä meni tossa. Tuli aika eeppinen biisi. Mä tiedän, että se FNAF Security Breach modi, tai siis se FNAF vastaa FNAF Security Breach, että se on ehkä vähän niinku mielenkiintoisempi, mutta se on muutenkin uudempi modi kuin tää FNAF 1 versio. Mutta joo. Täällä on vaikka kuinka paljon biisejä jäljellä. Jos olette teidän part 2 tästä modista, niin voitte sanoa kommenteissa. On kyllä varmaan mun seuraavassa FNF-videossa, eli Project Funkin-videossa pelaa sitä FNAF 2-versiota. Ehkä. Mutta joo, mä en nyt mene tuohon mainimen sen takia, että se lakaa ihan sekana. Mä en tiedä, miksi se FPS on 20 siinä. Mutta tosiaan joo, siinä oli tää Project Funkin-video. Tosiaan FNF vastaan FNAF 1-modi. Tää on erittäin kiva modi. Kyllä se Security Breach-modi oli parempi, mutta mun mielestä tässä oli ihan tiukkoja biittejä näissä biiseissä. Ja mun mielestä se vähän Zika-biisi vähän yllätti, kun se Zika vaan uutaa jotain jumpscareania siellä. Ja tää oli erittäin mielenkiintoinen modi. Tykkäsin tosi paljon. Mä en tiedä, mikä sitä kutskeneja tässä modissa olisi ollut, koska tässähän on aika hienoja kutskenejakin, mutta... Ei nyt päästy näkemään niitä, mutta mennä katsoa YouTubesta ne erikseen. Mutta joo, toista piditte videosta. Jos piditte videosta, niin laittakaa ihmeessä tykkäystä. Se on täysin ilmasta. Jos vaan viittitte, niin voitte myös ottaa kanavan tilaukseen. Se on täysin ilmasta ja mä arvostan sitä todella paljon. Joo, mennään sinun parissa. Ja siihen asti se on... Peace!